7 minuuttia. 7 minuuttia. Tulee! Juostaan pyörillä, lähdetään polkemaan! Saatetaan vielä... Saatetaan ehtiä vain juosta jonkin aikaa ympärissä, kun päättömät kanat ja ainoana erona on se, että kuollaan vähän väsyneempänä. Ihan sama jäädä tänne. Tuleeko tästä kukaan selviämään? Tuskin. Ne, jotka tästä on vastuussa, on kumminkin liikenteessä semmosella tapetaan kaikki meiningillä. Joten eiköhän oteta tämä loppu aivan suoraan sitten la exclusiva la flibusta meiningillä. Kun ei tässä kumminkaan enää ole millään mitään väliä. No kai siellä täällä selviää 1 tai pari henkilöä. Ehkä. Aluksi. Sitten myöhemmin. No eihän tätä nyt ole mitään järkeä jättää nyt juomatta. Hitto, jos mä olisin tiennyt tämän etukäteen, niin mä olisin pistänyt tilin sileäksi ja ostanut pullullisen parasta mitä löytyy. Ai se olisi mitä olisit tehnyt. Et sen sijaan yrittänyt varoittaa jotain, kun taas soittanut, ilmoittanut. Milläköhän varoittavalla soitolla tämmönen kenties on saatu estettyä? Herra tasavallan presidentti, on viikon päästä tulossa katastrofi. Voisitteko kenties toimia? Se olisi mitä minä olisin tehnyt tästä. Varmasti. Eikä se kaikki voi oikeasti olla päättymässä. Millä ne kaikki on oikeasti päättymässä? Sehän tästä niin huvittavaa tekeekin. Koska ei yksinkertaisesti mitään väliä, että miten tai millä tavalla maailmanloppu tulee, koska jokainen meistä kuolee kumminkin joku päivä. Joka ikinen ihminen, joka on kuollut meitä ennen, on jo kohdannut oman henkilökohtaisen maailmanloppunsa. Mitä sä tuolla tarkoitat? Henkilökohtainen maailmanloppu. No valasepa minua, oi suuri filosofi. No minäpä selitän. Ajattelepa kuinka paljon maailmankaikkeuden historia on ehtinyt mennä ohi ennen kuin kumpi... Niin, mutta hei, ajattele. Kuinka paljon maailmankaikkeuden historiaa ehti mennä ohi ennen sun syntymää? Ja muistatko sä siitä mitä? Ai sitä ajasta ennen kuin mä oon syntynyt. Niin, kato. Kaikki se maailmankaikkeuden historia, sä vaan synnyt tähän maailmaan ja se kaikki historia vaan menee yhdessä väläyksessä ohi. Ja sitten kun sä kuolet, niin sen jälkeen sä tavallaan hyppäät aivan suoraan sitten maailmankaikkeuden lopulliseen päätöspisteeseen. Joten tällä tavalla siis jokainen kuolema ei ole vaan henkilökohtainen, vaan myös konkreettinen maailmanloppu. Tässä tilanteessa on yksi merkittävä ero. Ja mikähän se on? Mä uskon, että me ollaan kaikki yhtä. Ja me pystyttäisiin tekemään tästä maailmasta paratiisi. No joo, 5 minuutin paratiisi ainakin. Jos kaikki vaan puhaltais yhteen hiileen ja rakastais toisiaan. Se saattaa pitää paikkansa, että kun mä kuolen, niin se on maailmanloppu, mutta ei se mua haittaa. Koska mun jälkeen tuli elämää ja ne rakasti toisiaan, ne opetti toisiaan ja kehittyi ja kaikki jatkuu. Mutta paitsi ei jatkukaan. Niillä ei ole mitään väliä. Mutta kyllä se yksittäinen elämä, se on arvokas asia ja arvostettava asia. Ei silläkään ole mitään merkitystä enää kohta. Ei, mutta jos me kaikki tehdään vaan tarpeeksi, kaikki mitä me pystytään, niin me pystytään joka... Ei se ole mitään väliä. Hei, mä oon aina uskonut siihen, että me ollaan kaikki yhtä. Niin kuin nytkin me ollaan kaikki vaan kuollaan yhdessä. Mikä susta on niin hauskaa? Älyäkö nää, että kaikki loppuu? Eikö sä ymmärrä? Eikö minä ymmärrä? Minä jos joku tämä on ymmärtänyt aika pitkään aikaa ja yrittänyt sullekin vuosia tätä tulkuttaa päähän. Ja tarvitaan vaan katastrofi, että säkin vihdoin viimein tajuat, että millään ei ole mitään merkitystä.
Joten nyt ihmiskunnan puolesta tahdon toivottaa teidätkin tervetulleeksi todellisuuteen meidän muiden seuraa. Harmi vaan, että käynti käy niin aika lyhyenläiseksi. Häh! Tiesitkö, että Tsernobylissä on vihreää ja siellä elää eläimiä? Ei elämä tähän pääty. Eikä tämä planeetta. Ainoastaan ihminen ja ainoastaan yksi näkökulma. Ja elämä tulee vielä alkamaan ja löytämään uuden suunnan ja tulemaan uudestaan. Mitä? No, joko se rommi kilatti sun päähän? Hei, mieti mitenkä nuori tämä maailmankaikkeus on. Siis mitä ihmettä sä rupeat selittämään mulle jostain maailmankaikkeuden iästä? Hei, kuuntele nyt, vai onko sulla sattumoisin jotain parempaa menoa sovittuna just nyt? No, tuse, anna palaa. Noniin. Elikkä jos ajatellaan vaikka, että jos kaikki aika olisi tää neste täällä pullossa ja maailmankaikkeus tulisi olemaan tämä pullo, niin tää aika mitä me ollaan edetty ei riittäisi olemaan edes yksi pisara siitä. No entä sitten? No, tietenkin jos elämää ajatellaan silleen vaan yksittäisenä asiana, niin kaikkihan kuolee siinä vaiheessa, kun tähdet lakkaavat heliumin tuotantobisneksestään. Kauanko siinä sitten menee? Joku 200 biljoonaa vuotta. No okei. Ja paljonkohan siitä on sitten nyt kulunut? Ton verran jos sitäkään. Eli me eletään ensimmäisiä auringon säteitä. Ja maailmankaikkeus tulee kukoistamaan ja elämä tulee nousemaan vielä ensimmäistä kertaa. Mennäänkö kahtoon? Mennään vaan!